Edustaja Mykkänen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Kokoomus on vaihtoehtobudjetissa esittänyt keinot velkaantumisen vähentämiseksi. Valtiovarainministeri Saarikko, te olette antaneet tukenne monille kokoomuksen ajatuksille. Kiitos siitä. Teidänkin mukaan ne tarvitaan, järeää uudistusta työttömyysturvaan ja asumistukiin. Tukijärjestelmän tulee kannustaa töihin, ei työttömyyteen, Hyvin sanottu, ministeri Saarikko. Mutta puheet eivät riitä. Tarvitaan kykyä päättää ja johtaa maata eduskunnan enemmistöllä. Hallituksessa te olette umpikujassa. Hallituksen päätöksentekokyvyn murenemista joudumme nyt seuraamaan hetki hetkeltä Tosi TV-sarjana. Uskotteko te, ministeri Saarikko, käsi sydämellä hallituksen kykyyn päättää asioiden tärkeysjärjestyksestä? Vai olisiko aika nyt viimein tunnustaa tosiasiat? Täältä tästä salista löytyy eduskunnan enemmistö talouspolitiikan ryhtiliikkeeseen, jos te niin päätätte. Voisitteko te valmistella esityksen, jonka avulla teidänkin peräänkuuluttamistanne järeistä uudistuksista päätettäisiin, vähennettäisiin velkaa ja pidettäisiin ruokaturvasta kriisitalvena kiinni? Ja nyt ministeri Saarikko vastaa, voisitteko? Arvoisa puhemies, aloitan oikeutetusta kysymyksestä liittyen hallituksen toimintakykyyn. Meillä on ollut erimielisyytemme, ja se taitaa olla kuva suomalaisesta politiikasta usean vaalikauden loppusuoralla. On kuitenkin hyvä asettaa nämäkin vaikeat erimielisyydet siihen mittasuhteeseen, miten toimintakykyinen hallitus suomalaisten tuella on kyennyt olemaan. Yli 900 hallituksen esitystä on tuotu valtioneuvostosta eduskunnan käsittelyyn. Yhdessä eduskunnan kanssa olemme luotsanneet tämän maan läpi kriisien, ja ne kriisit ovat edelleen kesken. Yksi tämän hallituskauden saldo on myös ennätyksellisen korkea työllisyysaste. Yhä useampi suomalainen on työssä. Ja kyllä, edustaja Zyskowicz, myös poikkeuksellisen korkea määrä velkaa. Ja se mittakaava velassa, siinä arviomme on ollut käytännössä hyvin yhteneväinen. Itse asiassa korona-aikana teidän puolueen edustaja Zyskowicz olisi ottanut enemmän velkaa kuin maan hallitus. Nämä kaikki löytyvät eduskunnan ratkaisusta. Olemme eläneet valmiuslain poikkeuksellisia aikoja. Ja kyllä, maa tarvitsee toimintakykyisen hallituksen, ja en epäile, ettemmekö kykenisi näitä esityksiä jatkossakin edistämään. Nyt arvoisa edustaja, laittakaa mikrofoni päälle, arvoisa puhemies, kuuluu kaikille kansalle. Ministeri Saarikko, minäkään en epäile, etteikö tästä salista löytyisi enemmistö talouspolitiikan ryhtiliikkeeseen, jossa asettaisimme asiat tärkeysjärjestykseen, vähentäisimme velkaantumista tuntuvasti, tukisimme ahkeruutta, työtä, vähentäisimme sitä työttömyyttä, jota on 230 000 suomalaisen edestä tänäkin päivänä. Mutta teidän takianne näin ei voida tehdä, koska olette kiinni hallituksessa, joka toimintakyky on rapautunut, mutta enemmistö voisi tehdä toisin. Me uskomme myös siihen, että tätä maata rakennetaan työllä ja yrittämisellä sillä, että siirrämme verotusta pois työn ja yrittämisen verotuksesta haittoihin. Kokoomus kattaisi esittämämme veronkevennykset lisäämällä muiden verojen tuottoja. Kokonaisuutena vähentäisimme valtion velkaantumista yli miljardin, vaikka vaihtoehtomme sisältää verotuksen keventämistä kaikilta palkansaajilta. Me siis vähentäisimme elvytystä, emme lisäisi toisin kuin te olette jatkuvasti vastoin tosiasioita väittäneet. Hyvä ministeri Saarikko, vuosi sitten lupasitte itse tuloverotuksen keventämistä. Entä tänään, vastustatteko ansiotulon veron keventämistä, vaikka kevennys katetaan verotuottoja lisäävillä muutoksilla muissa veroissa? Täyttynyt. Ministeri Saarikko vastaa. Arvoisa puhemies, hallituksen ja opposition yksi keskeinen ero on se, että oppositiossa on kovin helppoa olla yksin oikeassa. Ja hallituksessa, niin kuin hyvin edustaja Mykkänen tietää, yhdessäkin olemme hallituksessa istuneet, pitää kyetä muodostamaan myös kompromisseja. Ja on aivan selvää, että talouspolitiikassa hallituksella on ollut merkittäviäkin näkemyseroja. Ja näkemyseroja on myös tämän puheenvuoron ja oman ajatteluni välillä. Esimerkiksi suhteessa veronkevennyksiin. Sanoin muistaakseni aika tarkalleen näin. Veronkevennykset on hyvä pitää mukana hallituksen työkalupakissa, riippuen talouden suhdanteista. Ja nyt oma arvioni, johon muuten yhtyy valtaosa talouden asiantuntijoista, on se, että
veronkevennykset velaksi, joita te faktisesti toteutatte 7 miljardin alijäämällä, 7 miljardin alijäämällä, ei ole oikea suhdannepolitiikkaa inflaation keskellä. Tämä on minun ja monen talousasiantuntijan näkemys, vaikka totta on, että henkilökohtainen näkemykseni työmarkkinoiden uudistamisesta on tismalleen samankaltainen monessa asiassa kanssanne. Mutta veronkevennyksiä velaksi tuolla mittakaavalla, en pidä sitä järkevänä. Ja aika on täynnä.